Itse heitän tästä nyt ihan suorilta, vaan ketä laittaisin sinne ästieriin, voidaan sitten keskustella niistä myöskin enemmän. Ää, niin kyllähän se täytyy aloittaa niinkin, että tietysti spiritti sinne pitää laittaa. Mun mielestä Kyllä. ei varmaan kahta keskustelua voidaan se heittää tästä varmaan suoraan sinne. Joo, ehkä se, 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 sekin on kiinnostavaa näissä majoreissa, että spiritti on siis, se on ykkösuosikki, jos jotain tai kertoi kertoo mihinkin menee katsomaan. Mä tykkään välillä niitä vähän katsoa, että mihin ihmiset on, rahansa laittanut, mutta siis Spirit lähtee ykkös, ykkös ja tietenkin siinä on se Katowicen voitto taustalla, se näytti niin kuin ihan voittamattomilta. Niin tämä on aika, on tää aika jännä tilanne, koska tämä oh. on kuitenkin niin tuore, mm -hmm. tuore tapaus tämä Spiritti. Just näin, ja siis sillä on niin tuohon hommaan, ja se mikä on hienoa tässä nyt niin kohta eteenpäin päästään, niin ei ole vaan mitään yhtä, tai ei ole edes pelkästään kahta semmoista heppaa, jotka tuolla samalla viivalla tavallaan on, kun me lähdetään näihin majoreihin, niin se tekee tuosta mielenkiintoista. Spiritin näkökulmasta niin onhan se, että donkkihan nyt on tietysti, donkki on, puhuttiin vähän liikaa, meni jo vähän niin kuin maku jopa, niin kuin, että se meni jo siihen tiiätkö, pisteeseen, niin kuin, että alkoi tulla korvesta että donk sitä, donk tätä, mm. donk nukkuu, donk makaa, donk fragää. Niin tota, sitten nähtiin, että ihan pelkkää sen kanssa suhteen on, ja mä väitän, ja enemmän kuin pelejä tuossa dataa, kun joukkueet saa sitä, miten donk, Donkki pelaa, niin aletaan ihan legit tekemään sitten gameplaneja niin spirit silleen, niin että miten niin anti-donk strategies, että miten se pysyy siellä jonkunnäköisessä häkissä. vaan ollaan nähty esimerkkinä vaikka, että Vertigo on ollut mappi, missä sillä on vähän vähemmän ö, tilaa, hengitystilaa yksinkertaisesti vaan, tällainen niin paremman sanan puutteessa, niin sekoilla. Ja se on ollut ehkä semmoinen pieni, pieni Akileen kantapäivä muuten niin hyvältä, hyvältä näyttävässä koneistossa. Mutta eipä siitä nyt kuitenkaan mihinkään pääse, että ehdottomasti Spirit on yksi ennakkosuosikki tähän turnaukseen lähdettäessä katovitsen vuoden myötä, mutta majori on aina majori. Siinä on kuitenkin semmoinen ekstra pieni lataus ja paine, mikä tulee vielä päälle. Ja, ja Siinä kokemukselle ei voi, sitä ei voi niin kuin yliarvioida mun mielestä sen kokemuksen tarvetta, mikä tarvii olla, kun puhutaan niin kuin sen kuitenkin kirkkaimman kauneimman voittamisesta. Niinpä. Jos voittaji kattelee historiallisesti, niin ei siellä niin kuin kokemattomia kokoompaa oikeastaan ole. Mä en tiedä, mitä sieltä nyt pois Hyviä runeja on tehnyt, mutta jos mietitään niin ihan jo... voittamista, niin oot ihan oikeassa. Se oikeas. on se ekstra, vielä, että pystyy voittamaan. Mm. Mm, Onko se auki? Just... Sä voit liikutella kans niitä logoja siellä. Öö, on auki, mutta musta tuntuu, että ei toimi. okei, okay. no, sit mä liikuttelen näitä. Joo, sä oot meidän liikuttelija. Yes. Okei, okay. sä... no siihen spiritin viereen voidaan iskeä mun mielestä face. Joo. Face Sekin on yksi näistä kovimmista hevosista, kun tonne lähetään. CS2 -se alku alkutaivalta totta kai ne dominoi, sitten yksi pelaajamuutos, joka ei nyt, ei nyt suorastaan heikentänyt feissiä. Mä sanoin, mä sanoin, no ei tiedä paljon vielä tuota Frozenin kanssa tuota nähty, mutta mulla on semmoinen pieni, pieni vipa, että ei se tosta ainakaan huonontunut. No, ei. Mä, mä näen semmoisen pikku että se, se katto jopa vähän, vähän nousee, että jos feissi oli ennen joku viisi kerroksinen kerrostalo, niin nyt on kahdeksan kerroksinen ja ja on kiva sitten katella. <coughs> Joo, kyllä. Se on, se on niin kuin, onhan toi, niin kuin, kyllä mun papereissa Frozen lisääminen on sinällään niin kuin yksi yhteen upgrade. Joo, Twissi on, on huikea pelaaja ja meritoitunut ja, ja, ja kaiken nähnyt. Ja pokaalin sen nostanut. Ei siitä niin kuin, mihinkään pääse, mutta niin kuin, <coughs> ihan yksi yhteen pelaajienkin kattoo miettii, niin kyllä mä väitän, että sinällään tuon on upgrade. Sen siis kyse vaan, että mitä siinä kompilaatiossa saa sen homman, homman, toimimaan. Chatistakin hyvä kommentti että sanotaan että cs 2 lani finaaleita on tuo joukkueen nähnyt jokaisen ja joku, joku sen niin sanotusti, niin tota, kyllä sieltä niinku löytyy se, se rutiinin taso ja se palo, mikä on hieno nähdä, niin kuin tämä on ehkä mennä sen sentimentaali puolelle mennään, mutta kyllä mulla on piirtynyt karikanin että itselleni tuonne jonnekin aivonystyröihin, tätä katovitse finaalista, kun ei, ei päässyt pokaalien ostaa tietäjän tietysti varmaan monta syytä siihen, mutta yksi se, että kun alkaa olla kilsat niin kuin, ää, aika lopussa tuon uran kannalta, niin jokainen menetetty chanssi on, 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 on tota menetetty chanssi finaalisen ostaa se, se pokaali. Et varmasti siellä on, on, älkää mutta siellä on äärimmäistä taitoa ja ja, ja, tota, ja monipuolinen joukkue kaikin puolin ja aina, aina vaarallinen. mutta pystyy myös näyttämään sen huonon puolensa, että se on vähän unavaikana, kumpi face tällä kertaa on, mutta mm ehdoton, ehdoton voittaja suosikki tähän turnaukseen. onko tosi kiva nähdä ne RMR, että ne no, helmikuun puolessa välissä, niin siinä tulee semmoinen reilusti kuukauden tauko feisiä edellisestä pelistä, niin voi olla, että siellä on vähän uusia juttuja kokkailtu ja varmaan Karrikan aika tiukkaan miettinytkin vaikka jotain tapausdonkkiä. Ei nyt silleen, että se keskittyisi pelkästään yhteen pelaajaan, mutta, mutta, mutta tota, se on kuitenkin kenties semmoinen joukko, joka pitää jossain vaiheessa päihittää. Ja feissiin, kun mä uskon kyllä vahvasti siihen, että ne siihen, siihen, siihen voi, pystyä, voi pystyä kyllä. On armottava kova, kova tiimi ja syystäkin tuolla meillä S-tierillä. Kyllä. Mahtuuko sinne vielä joku tiimi? Kyllä mä, mulla on kaksi tiimiä sinne vielä laittaa mun mielestä. Aa niin, no mä taidan tietääkin, kun mä, Kyllä sä tiedät. mä, tiedät, kun mä tiedän, kun mä oon kertonut. Me, koska joo, niin. sä, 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 sä mulle niihin kysymyksiin. No, mä... Mä itse laittasin sinne niin Vitalityn kuin Mautsin molemmat. Ähm, ja Vitalityn ei tarvi varmaan ihan kauheasti selityksiä. Sitä ei ihan perustella. Ei. Niin, vaikka nyt tietysti on pettymys tuossa alla. Mutta, niinku Maus on vaan mulle jotenkin semmoinen joukkue, niinku, että ne niin kuin tasan tappavasti pystyy suorittamaan. Ja mun mielestä, että transitio sisääntulo on ollut paljon saumattomampi kuin mitä mä olisin mun ikinä kuvitella. Mun mielestä niillä on ihan legit chance voittaa nämä yritykset. Sulla ei ole mitään epäilyksiä, että nuori kokoonpano kokemuksen puute, että, että haittaako se jossain vaiheessa. Voi haitata, joo, siitä puhuttiin tuossa äsken, mutta ne on musta tuntuu, että ne on niin kuin vähän jossain määrin niin kuin jopa rikkonut sitä, sitä olettamaa ja standardia siitä, että se nuoruus on joku heikkous. Musta tuntuu, mm -hmm. niin kuin, että tämä on semmoinen poikkeus että se nuoruus on jopa vahvuus, ennakkoluulottomuus. Se, miten jimi on ottanut niin kuin lisää roolia, Tossa, kun Frozen lähti jengistä, niin se on niinku vaan entuudestaan tuntuu, että se on niinku, <laughs> kovemmin pelaa. Niin tota, öö, mä jotenkin näen, että on, tämä on enemmän vahvuus kuin, kuin heikkous, se, se nuor, nuoruuden, nuoruuden into. Joo, kyllä sä voit siirtää sinne Vitalityin ja voit laittaa maussi, mä ehkä ei siitä niin kuin, hitusen varovaisempi maussin kanssa, mutta voidaan vetää, voidaan vetää sille Jimin suhteen nyt kotia päin ja Ai, nyt isketään tarvii. sinne. Noni. S, -sää, S -sää perälle ja luotetaan, luotetaan, siihen. Siis onhan, toi, onhan ihan joukkue ja on, on voittanut spiritin ja se, se jos joku voitto antaa semmoista ekstra itseluottamusta varmaan Maussi faneille ja Maussille itsellekin. Et ne, ne, on best of kolmoses laneella voittanut spiritin, mikä on, on tänä vuonna ollut kyllä niinku ihan mahdotonta muille joukkueille. Niin toi on jo siisti. Jimpaatti ensimmäiset majorit kanssa, niin tämä on, mm. ah, on nyt kiva nähdä. Ei, ei mitään epäilyksiä, etteikö pärjäisi. Me ollaan vaan nähty oikeastaan vain kerran silloin Kölnissä, joka oli Jimille se ensimmäinen iso turnaus. Siellä ehkä vähän hakipaikkaa, mutta ei se oikeasti kovin kauan kestänyt, kun se hoksasi, että kyllä mä niinku täällä ihan tiedä rykskenessäkin niin hakkaan näitä näit vihjoja ihan samalla tavalla kuin hakkasin siellä, siellä alemmissakin tiereissä. Et mulla ei ole mitään epäilyksiä siihen, että, että, jotain, että kestääkö tai miten Jimmy pärjää majoreilla, vaan kovaa on luotto. Mä Jimmy on niin kuin, roolissaan ihan maailman elittiä. Mä en ehkä ihan kaikista näistä mausipelaajista voi samaa sanoa, niin kuin Torsissa, Torsin kohdalla esimerkiksi, mutta mut Jimin kohdalla noissa ankkurirooleissa ja summuissa muissa, niin ihan, ihan elittitieri. Mm, joo, joo, siis jos miettii tulevaisuudessa, tarvii vaihdoksia tehdä, niin se on ehkä just se AVP-positio semmoinen, missä voi olla mahdollisesti tota, upgrade saatavilla, mutta tota, sen aika näyttää, onko se tarpeellista. Torsin eduksi on sanottava, että kyllä selkeä, kun kritiikkiä paljon tuli, niin kyllä niin kun on noustanut tasonsa merkittävästi, kun tämä niin kuin, öö, nykyjohtoinen ja tota, mauskokompano on tuossa suorittanut, niin on kyllä ihan hyvin, hyvin vetänyt. Uh, joo, Vitality ei ihan hirveästi tarvi sen kummempia perusteluita. Tota, Mihin me sitten seuraavaksi matkustetaan tästä Stierlistissä? Onko sulla ajatus? Tota, Voidaan pitää vähän jännitystä yllä ja vai pistää tonne johonkin al alapuoleenkin joukkueen. Joo, joo. Niitä voi laittaa ehkä semmoisen vähän nopeammalla tulituksella, koska joo. syystäkin saattaa leipää no siis. uh, Joo, Sano vaan laitetaan sinne alas vaikka toi Legacy, eli toi Goldseran prassi no, Mikä se Koko... Logo, logo niillä olikaan? Niillä on toi keltainen rykelmä, jotain ah, tuo toi. tuolla. Rykelmä löydetty. Ly rykelmä löydetty, okei. Okay. Se voi laittaa. Ää, mä laittaisin Painin kanssa sinne. Mä, mä en niin kuin luota Painin yhtään. Siis niillä oli se säälittävä tie majoreille. Ne voitti, Legasyn, ne voitti Red Canidsin ja ne voitti Oddikin. Tällaisia joukkueita. Ja ei muuta kuin okay. passi, passi tota, tarrat ja majoreille. Ja... Tähän kommentoidaan vaikka että kun en ollut vastustajia, että kaikki näistä kuuluu kertaankaan. <laughs> niin. <laughs> tästä keskustella? No ei tarvii. Öö, ker kerro, jotain tiimejä, jotka löytää paikkaa sieltä jostain alempaa. Öö, niin. Ei, ei mulla on nyt mikään kauhean vahva olo, että tuolla Joo. Yreillä, mä laittaisin kanssa D-kategoriaan ne. Joo, kyllä, kyllä käy. Mulle Vision, se on niinku ihan sympaattinen tiimi. On sympaattinen, Sillä jo, mutta... nyt ei tässä <laughs> <mennä> pitkälle. <laughs> joo, sepä se, sepä se. se. Äh, Sitten onko muita vielä D-tieriin? Äh, mm. Mielenkiintoista nähdä, miten joukkueet, kuten vaikka Nine Pandasta, Amkal, niin, niin, tosi vaikea. Tää on aika on, on, vaikea niin kun positioida tänne. Et johonkin tuohon alempiin kasteihin hän menee lähtökohtaisesti ja ekstatik varmaan myöskin. Jep. Mutta onko ne sitten D vai C, niin ehkä se suurempi kysymys. Ja Sav on ehkä vain myös semmoinen. Koi. Ja voidaan puhua koot. No mun että... ysi pandat voi laittaa, se voi laittaa vielä tuonne D-tieriin. Mä raapit, raapitiensä läpi viimeisenä joukkoina Euroopan RMRistä. Siisti juttu, siisti ja näin poispäin, mutta eiköhän se ollut siinä. Chatista on sit... vielä imperiaalia, ne? Niin. mun muistiinpanos lukee, että varokaa ylihypeä. <laughs> et Ottaa brassitiimejä, ei tarkoita majoreilla mitään. Äh. Uh, et si siinäpä mun ajatukset imperialista Mä ne on yllättävän monien papereissa menossa läpi tuosta opening stagesta. Okei. Okay. Mä, en, en itse niitä olisi siitä laittamassa läpi. Et sanoisin, että ne on jotain tuolla. Tuommoinen C, C-kategorian joukkue. Eli ne meidän C-hän Joo. Okei. Okay. No, voin, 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 olla tota ihan samoilla kirjoilla tämän asian suhteen. Se, Ää... varmaan toi amkali vielä. Mm. Se oli toi logo vissiinkin. Se on se logo, joo. Mut tuotta... ja ekstatiikki, sehän sä sieltä sanoitkin. Niin. Joo. Eikö sekin ole semmoinen se, seltä kuulostava joukkue? Kyllä. Ehdottomasti, ehdottomasti. tämä me alkaa menee vähän mielenkiintoisemmaksi isossa kuvassa, jos mietitään. Öö... Pitäisikö meidän alkaa mennä näitä jopa joukkoja kerrallaan sitten pikkuhiljaa tästä niin vasemmalta oikealle, mitä täällä Joo. on? Joo, sopii. sä Apex sulle? Miten saa Apexin oikein, niin kuin vetää Apexin taustaa ja tarinaa. Ää, menetti Kiksanin tuossa viime vuoden loppupuolella rosterin myllerryksessä. Hän, hänet myytiin Heroikkiin, oli joukkueen siis IGL Apexissa. Ää, ja sitten naftaliinistahan sinne kaivettiin. RMR-paikan takia Styko, joka istui penkillä ja hänen kanssa tehtiin sopimus majoreiden loppuun asti. Ähm, ei mitään kauhean suuria varmaan niin odotuksia sinällään ollut kellään sen suhteen, että ne majoreillekaan asti menisi, mutta niin vaan ne löysi tänne asti. Mitä ajatuksia sulle Apexista? Uh, kyllä mä niin osasta Apexi paloista tykkää. Jakem. Niin, minun mä, Jake, se on niin kuin tasaisuuden perikuva. Siis se, aina, aina kun mä oon katsonut se reitingi, niin se on aina toi sama yksi piste, yksi piste kyvä, mikä on kyllä ihan hyvä. Ja on pelejä, missä pystyy ihan kantaa. Ei, se ei mun mielestä ikinä ole niin haittaamassa voittaa noit matseja. Ja sitten Navki tuossa sniperin paikalla, niin mä luulen, ihan, ihan haluttu nimi olisi monessa jopa ehkä vähän kovemman statuksen joukkueessa. Et se on kyllä hyvä palanen tuossa Apexin linarissa. Mutta niin ei ne pelityyliltä mun mielestä kummallisilta näytä. Sen se on vielä aika, aika tota, keltanokka näissä liiduhommissa. Nuori, nuori kaveri. Niin, mun mielestä Apex on, se on suhteellisen mauton. Ei se huono tiimi ole, mutta ei se, niin kun, ei se ihan hirveästi musta herätä mitään, mitään fiiliksiä. Ja, ei, mun mielestä niillä ei ole mitään saumaa mennä tällä kertaa mihinkään. No sanotaan, että ei, ei, ei niin kuin mitään saamaan mennä playereihin. Tällä kertaa on. Siellähän muuten vaikuttaa nyanssi tietynä, niin toi Stelberg Mia on Apexilla performance coaching vaikuttanut. Mä oon katsonut niiden BTS-matskuja tosi jonkun verran. Tulee katsottua työn puolesta erilaista <coughs>, tämmöistä sisältöä. Ihan niin kuin peilaten kaikki omaan tekemiseen. Tulee katsottua, niin tota, sieltä on jäänyt mieleen semmoinen oliko just RMR, oliko Katowicesta kenties, että et niillä oli aika semmoisia jopa isoja keskusteluita käytiin kesken turnauksessa, se oli varmaan Katowice itse asiassa. Okay. Äh, ihan siis niin kuin lähtien siitä, että miten, meidän, miten me pelataan. Ja ne niin kuin propsit sinne Apexille, ne näytti tosi avoimesti juttuja siinä, niitä keskusteluita ja niin päin pois, miten ne debriefat ot otteluiden jälkeen. Ja siellä oltiin niin kuin aika siitä niin kuin heidän <köh> pelistä ja, ja, ja Toisaalta se on voinut olla semmoinen asia, mikä on myöskin sitten vienyt sitä hommaa eteenpäin, että kun sitä keskustelua on käyty ja avoimesti myöskin niin kuin oltu eri mieltä ja kriittisiä siitä, siitä pelitavasta tai päätöksistä, miten midroundeissa pelataan tai muuta vastaavaa, niin, niin, niin siellä on menty aika prosessia läpi. Mutta kyllä mullekin niin kuin ylipäätänsä niin ei, ei niin kuin mitään suuria hurrahuutoja toi joukkue herätä. On mahdollinen top 16 joukkue, mutta sitten eteenpäin siitä, niin pidän sitä niin aika helkutimoisena ihmeenä. Mm. Se on varmaan aika keskikasti b B-tierin joukkue. Täytyy sanoa vielä tuosta, että äh, en no. että tuollaisia keskustelut on käyty. Mä en muista, oliko se nyt just RMRissä vai jossain Closedeissa, missä nyt näinkään Apexia, mutta semmoisia hetkiä, että Navki näyttää niin maansa myyneeltä jossain kohtaa, kun se jää yksi vastaan neloseen tai yksi vastaan vitoseen, ja ilmeisesti nämä on varmaan just ollut niitä hetkiä, missä se on ihan täysin tyytymätön siihen, että mitä, mitä pyyli tämä joukkue pelaa, ja sitten se säästää joku 55 sekuntia ansienti terobasessa, ja siis oikeasti se, se näyttää niinku simpleltä pahimpina tilttipäivinä, mutta sitten hassu juttu, niin ne on välillä voittanutkin noita pelejä, että se, se, on säästänyt se bossi ja sitten seuraava kierros, niin kyllä ne sit keksii jotain ja Navki ottaa kolmeko, ja ne voittaa se kierroksen ja yhtäkkiä on vähän mukavampaa, mutta aika, aika, päästä päähän menee tuo tunteiden vuoristorata välillä Apexilla. Joo. Joo, se on Sitten Cloud9 siinä seuraavaksi. Aika mielenkiintoinen tapaus. Niin on kuitenkin joukkue täynnä paljon voittaneet pelaajia. Olisit Electronic Perfecto pelannut todella hyvin viime aikoina. Ja oikeastaan ylipäätään tuo koko kokoonpano kiinni, siis se on aika, aika tasaisen hyvä ollut. Mutta tämä on tämä niinku, ihan mauttomaksi purkaksi jauhettu pointti, eli avikka pelaajan puute, niin se nyt rajoittaa aika paljon seysin näkymiä näillä majoreilla, et jos tuossa olisi joku, joku niistä monista Itä-Euroopan hurista bosseista, vaikka joku Chorte, niin sit mä uskoisin, että niinku, top neloseekin voi mennä, mutta kun sitä palasta ei joo, niin vaikea nähdä sitä pitkää runia. Kyllähän ne tuosta opening läpi menee, mutta mm -hmm. kuin pitkälle. Niin, niin. Se on se, se just kun niinku sä sanoit, niin se mikä siitä bossittomuudesta vielä tekee niinku, ehkä hurjempaa on se, että kuinka paljon niinku sillä, sillä sektorilla sieltä päin maailmaa löytyy taitavia AVP-pelaajia. Niin on se kyllä mielenkiintoista, mielenkiintoista, että ne on sitten ajatunut tähän ja, ja, pysynyt tässä myöskin jo näin pitkään sitten. Et jäänä nähdä, miten mä jälkeen, mutta, mutta tota, ne kanssa tuohon B-kategoriaan sitten? No kyllä ne varmaan pitää laittaa siihen. Riippuen, Varmaan niinku korkeeta jos siinä on jotain semmoista eroa. Ei, jos eroa. laitetaan se tohon noin niinku eteen, että voidaan sitten, sitten tota sen mukaan niitä hieman ränkätä myöskin. Eli vasemmalla suurempi kuin oikealla oleva, eli parempi Juurikin kuin... näin. Kompleksityö tarjoille seuraavaksi. Siellähän on yksi ainakin omasta mielestäni CS2 parhaista tämän hetken pelaajista, yksilöpelaajista. Eli Niin on toi. Floppi kyllä ihan hyvä olla. <coughs> <coughs> eli siis Elis on ollut, on ollut kyllä hurja. Hurja, hurja veturia, elää uutta kevättä. tuntuu jotenkin olevan niin kuin löytänyt taas, no ehkä se CS2 on siellä vaikuttanut, mutta kuitenkin uusi ympäristö ja kaikki, niin on niin, on niin, tota, ollut, ollut semmoista positiivista. CS2 alussa oli tosi hyvää runia kompleksitiltä, ja, ja tota, ne oli, pelasi yhden finaalinkin facea vastaan, mutta sitten on ehkä vähän pikkasen lipsunut sen jälkeen. Ehkä odotukset nousi ehkä liian korkealle joillakin ja, ja niin päin pois. Ja ei ollut helpointia myöskään majoreille. Toki ottaen huomioon, että Amerikas RMR ja se koko systeemi siellä oli aika farsi. <laughs> Eli kahdella ottelulla ulos. Hmm. Systeemi ja summa summarum on ratkaisevan ottelun vastaan sitten pelaamaan paikasta majoreille. Ja he sieltä sitten homma, homma hoiti kotiin. Miten sä itse näet kompleksityn chanssit majoreilla? No mä näen just, että ne varmaan reitattiin hetkeksi liian korkealle se hyvä CS2 alun jälkeen. Ja kun tuota koko pano kattelee, niin kuinka hyvä tää oikeasti pitäisi olla ku, niinku kui, kui pitkälle näiden oikeasti pitäisi turnauksissa mennä. Mä näen tämmöisen semmoisen joukkueen, että et jos ne niinku, kerran vuodessa pääsee niinku, ison, ison turnauksen Katowicen, Kölnin tai Majoreiden playereihin niin se on hyvä. Ja sitten, että jossain IEM Dallasissa pääsee kerran semeen. Jotain tällaista, mutta siis ei, ei tämä niinku, ei tää, tää mestariehdokas va, vaan ole täällä, täällä nipulla. Ja vähän samaa, samaa juttua kuin pari muun joukkueen kohdalla, mistä ollaan puhuttu, niin tuohon kun istuttais pikkusen paremman bossimin, niin ne, mä näkisin, että se nostaisi niiden mahdollisuuksia ehkä seuraavalle tasolle. Niin se ehkä voisi olla sitten näiden majoreiden, majoreiden jälkeen semmoinen juttu, mitä ne, mitä ne, ehkä haluaisi tehdä. Niillä on kuitenkin eli, niin kuin sanoit, niin ihan, ihan CS2 se kärki nimi, mm. niin en mä nyt, tavallaan se, se tuntuu vähän sitten hukalta, ajalta, että jos nyt eli pelaa tällä tasolla, niin tämä voi olla semmoista aikaa, että kompleksit jälkikäteen kattelee, että vitsi, toss... meillä on niinku yksi maailman parasta pelaajista ja ei kuitenkaan voitettu mitään. Se on just näin. Mä sanoisin, itse mä asemoisin ne tuohon b ja mä laittaisin ne tuohon C9 ja Apexin väliin. No, mä ajattelin just samaa. No niin. Hyvä, hyvä duunia Leppänen. Kiitos Leppänen. Myyty. <laughs> <laughs> tämä on muista toi on niin ihan, that, that makes the most sense ainakin just nyt. Sitten mennäänpä, mennäänpä ensin. Mä annan tässä nyt sulle kyllä taas pallon. Ehkä enemmän kuin itselleni pallon. <laughs> Okei. Okay. Mm, mm, joo, todella, todella mielenkiintoinen tapaus. Tot, totta kai nämä on varmaan yllättänyt kaikki. En, en mä tiedä, kuka, kuka odotti, että näin hyvin olisi ois, ois täällä puolellaiskokoompanolla, missä on sitten Lukas Glaive liidaamassa, mutta... Krososki. Jep. <laughs> Mutta siis toi peli näyttää aika hyvältä, varsinkin silloin kun ollaan laneilla pelaamassa, niin tuntuu, että silloin vielä joku semmoinen extra leveli löytyy, mitä ei sitten olisi jossain muutamissa online-peleissä ollut mukana, mutta totta kai majorit pelataan laneilla, niin siellä se ei ole ongelma. Et on vaikea kyllä nähdä, mitä pitkää runii, mutta tämä opening stage-vaihe, niin kyllä mä, kyllä mä tuolta niinku en sellaita ihan kärkin pään joukkueisiin kuitenkin silleen, että et läpi pitäisi mennä, ellei best of siis jotain hassuusatu. Oikein, oikein, positiivinen tarina ollut, ja jos tuossa mieti jotain näitä tierejä, niin varmaan tuonne b, -hen, b -hen johonkin, en mä tiedä mihin väliin, josko kompleksiti taakse. Nämä argumentit voisi mennä kompleksti eteenkin. Niin. Mitä sä näet? varmaan aika samoissa, samoissa niin kuin lähtökohtaisesti ollaan kylläkin. Ja se että niin tuossa joukkueessa on semmoinen, että kun siellä nyt ei ole sitten mitään yksittäistä semmoista joka, josta me puhuttaisiin, että tämä kaveri kun ottaa pelin haltuun, niin tapahtuu asia X tai Z. Joskus se voi olla hades, totta kai, pelaaja on vähän semmoinen roolikin, että tota, joutuu ja saa kunnian ottaa pelin haltuunsa, mutta silleen jos ajattelee, niin, niin se vaatii siis toiselta, toisin sanoen siis se, että kaikkien pitää olla sinne pelissä mukana ja, ja, ja sisällä. että, että tota, semmoista ehkä tasaisuutta myöskin vaatii, että on nähty sitä hyvää NC, kun ne pystyy voittamaan ihan ketä tahansa ja tosi hyvää, niin pelillisesti myöskin hyvän näköistä CS, -sä. mutta on vastaavasti nähty myöskin niitä päiviä, kun se homma ei ole vaan niin toimii, toiminut ihan, ihan, sillä tavalla, kun, kun he on on sitä ajatellut ja totta kai tietysti joukkue on vielä tosi nuori ja niin kuin jokainen ottelutapahtuma, jokainen päivä on niin kuin taas uuden oppimista ja jatkuvaa semmoista evoluutiota toi homma on. Et, tota, osuuko nyt sitten semmoinen ajatus että asiat matsaa tässä kohtaa sen aikaminen näyttää? Mä oon samaa mieltä siitä, että top 16 pitäisi olla en niin kuin, ei nyt varma, mutta you know, todennäköinen. Mm. Öö, en usko, että on mikään pahanan mainen myöskään siinä top 16 vaiheessa, on kuitenkin hyviä kokemuksia pelata noita niin kun, maailman top 10 jouk joukkueita vastaan ja on kuitenkin itsekin top hetkinen kymmenes maailmanrankingissa tällä hetkellä, Et sitä kautta niin kun, on vähän semmoinen ehkä mä sanoisin lähellä olemaa niin contentaast playoffeja, mutta niin voi olla, että tulee liian aikaisin vielä sinne asti menemmin. Mm, mutta niin, tietysti piti olla. Mitä <tii> et sä se, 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 se koskaan tiedä, mutta, mutta, jos nyt realistisesti ajatellaan, niin näin, näin, mä tämän itse niin näkisin. Jep. Musta tuntuu, että näilläkin majorilla nähdään varmaan joku yksi semmoinen avainkartta, että menee tosi tiukoille. Niitä on muutama ensin ollut, että, et on pitänyt nousta jotkut muutamat viimeiset kierrokset, että pakottaakseen jatkot. Esimerkiksi niin tuolla RMRissä se Gamer Legion-peli, niin se oli aika tai olikin todella tärkeää, että pääsi siihen 2-1 ämpäriin, eikä siihen 1-2 ämpäriin. No, jos olisi ollut sitten vähän nihkeen pitää 2.3. voittaa putkeen, niin tuommoisia käänteen tekeviä hetkiä, että se, se tulee varmaan olemaan tiukassa jossain vaiheessa, ja sitten sit, sit jännitetään, että kummalle puolelle se menee. Joo. Sä... Joo. Äh, B mäkin sen laittasin. Äh, mulla mulle on enemmän kysymys, meneekö Cloud9 eteenpäin. No. Se so, on mun näkemys. Mutta mm -hmm. mä oon, mä mm -hmm. very biased here, so. <laughs> mä annan sulle tota saumaa. No, mä laittaisin... <laughs> mä laittaisin taakse kyllä. Ehkä, ehkä mä vaan reittaan se ysi sit jokseenkin korkeammalle. Ilmeisesti. Mä laitan sen nyt sit sinne. Tä tästä täytyy muistaa, että mulle, mun paperissa hetan olla en se läpimenos rmrstä. Niin... Totta, sä oot vihaaja siis toinen <laughs> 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 Suomeksi tai sitten sit, sit on se, että koittaa tasopainottaa liikaa sitä omaa pientä preferenssiä, sama kuin niin. jos, jos jonkun opettaja on niin kuin isä tai äiti, niin sit saattaa olla niin kuin ekstra kriittinen sille <laughs> oppilaalle, koska se vaan haluaa <laughs> näyttää, että se ei niin kuin sitä. Joo, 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 Nämä on, näitä. Nämä on näitä. joo, joo. Ihan ok, ihan ok. <laughs> öö, me pystytään elämään ja nukkumaan yöme riippumatta siitä, laitetaanko me nyt ensin tuohon Cloudysin eteen vai taakse. Kaikki hyvin. Tota, Mutta mennään sitten eteenpäin. Eternal Fire. Mä oon... Mä tykkään siis... Jotenkin mulla on semmonen pieni, pieni CS Man Crush kyllä tuohon Eternal Fireen oh. ja niitä peli. Ja siis niinku Xantares on vaan, niin jumalauta, sillä on ihan jäätävän kokoiset kivekset. Pakko olla. Siis oikeasti, siis se pelitapa, kaikki, miten se ottaa tilaa, niin tota, sitä on, sitä on hauskaa ja kiva katsoa. Se joskus näyttää jopa niin kuin Uber -tyhmältä, ja se on kyllä mennyt pitkän tien toi peli. Ää, et se on tota löytänyt semmoisen edes jonkun sortin kaukun tasapainon siinä, että mitä on aggressio ja mitä on sitten ihan sairas aggressio, missä joukkue kärsii. Hmm. Ää, mutta tota, se, on niin kuin, se on hauska joukkue, ketä katsoo for sure. Ja nykyinen niin kun joukkueen kompilaatio on semmoinen, että se jotenkin tuntuu, että ne on löytänyt semmoisen niin viimeisen tota, silauksen siihen hommaan. Ja Vikadia, kun tuli tuohon jengiin, niin, niin ehdottomasti sen jälkeen niin se homma vaan alkoi poppaamaan. Niin, mun papereissa on just ollut, ollut Vikadia, joka oli se viimeinen silaus tähän nippuun. Et muuten ei... Niin kuin ollaan monesti myös nähty, että ei riitä, että Santaris ottaa se 25-pommi välttämättä, että joskus se on jäänyt vajaaksi jälkeen. Sitten katsotaan, nostaisin tuolta esiin, että sekin on nyt no nostanut tasonsa. Mielestäni se on paikoilla ollut tässä ää, niin kuin jopa vähän rasitettulle joukkueensa, mutta ei todellakaan ole tällä hetkellä. Tämä joukkue luottaa kovasti omaa tekemisensä. Miksi ei luottaisi? Ne pelaa tosi voittavaa CS. -sää. Niin, niin. Kyllä ne syystäkin on, on tota, löytänyt tiensä monien, monien sydämiä tässä, tässä viimeisiä kuukausia aikana. Mä en, ei ehkä mun sydämeen, mä en tiedä mikä, mikä, siinä on. Mulla on joku okay. tunne lukkonut tämä Eternal Firen kohdalla. Et okay. jotain semmoisia karttoja muistuu mieleen, missä ne on vaan tykännyt. Että on mennyt vähän ihme hinaamiseksi, mut, Mutta tottakai ne on pelannut todella hyvin ja nehän pelaa tuolla openings tagella ja mä sanoisin, että ne on yksi niistä joukkueista, jotka, jotka menee siellä 3-0 jatkoon. Sen verran kuitenkin toi niiden peli on edellä sitten monia muita, jotka siellä openings tagella pelaa. Ainoa. Mutta tota, niin. <tuh> niin. Näetkö, että on playoff-mahdollisuudet eteenpäin? Mun, mun, siis mun paperissa semmoinen niinku musta hevonen, mutta siinä on niinku iso mutta on se, että miten pysyy, pysyy toi niinku pääkoppa. Öö, ne on aika tulisieluisia veljejä, noin noi turkkilaiset ystävät. Ja jotenkin tuntuu, että siellä välillä niin kuin hyvät että niin toisiaan. Et tota, niin kuin aika henkilökohtaisesti tuntuu menevän meininki. Mm. Ja voi olla, että ne on sitä kautta itsensä pahimpia vihollisia myöskin monessa tilanteessa. Niin nyt tosissaan ollaan puhuttu tästä kokemuksen tärkeydestä, ja kuinka majoreilla etenkin voittamisen, sitä nyt ei keskustella tässä yhteydessä, koska se nyt ei ole realistista, Kuinka se kokemus siinä auttaa purjasti, mutta, mutta se voi myöskin olla, että tässä kyseisessä tapauksessa se majorien magnituudi voi myöskin vaikuttaa kokonaisvaltaisesti tällaisen joukkueen suorittamiseen, ihan vaan tämä on ihan täysin vaan mun, mun niin kuin, oma näkemys ja fiilis ja checki minkä mä oon saanut, saanut jengistä. Mutta jos mä ajattel, sivuutan sivutan sen, niin mä en niin kuin, pitäisi mahdottomana että et, et Eternal Fire voisi olla semmoinen musta hevonen, joka löytää itsensä kvartseista, mm. mutta sen pidemmälle en, en, en ostaisi kyllä niin kuin Mutta Toinen. Paras turkkilainen joukko, mitä ollaan nyt nähty. no, siitä on. on. Vihdoinkin on semmoinen, että nämä oikeasti, näin, kuin pelkästään niin kuin Space Soldiers aikoidaan, niin pilas ehkä jonkun, jonkun joukkueen turnauksen, vaan tämä oikeasti voitti tehdä sitten vähän enemmän itteensä, itteensä eteen ja mennä pidemmälle. Mm. Mikä... Hyviä puheita Eternal Firesta, mihin, mihin se johtaa? Äh. Onko se, onko se askel edellä B-joukkueita vai onko sekin vielä b -sä? No siis mä laitaisin sen vähintään tuonne B-n niin kuin ylimmäksi tässä jatessa. Joo. Vähintään. Sitten taas se voi olla A-n niin tavallaan loppupäässä. Et on, Joo, ah, niin niin. käytän siellä b, b kärki nimi, niin kun mä katson vielä tuosta muutamia joukkoja, jotka tuolla tulee, niin, Ei. siellä on kuitenkin muutamat, jotka on Eternal Fire edellä. Laitetaan se nyt ainakin toistaiseksi tuohon. Okei, okay, annetaan oikeus. se vara, että ne voi nousta sieltä. Joo, vielä. halo. No niin, sinne meni. <laughs> se, ai C9 ei anna tilaa. <laughs> Joo, C9 oli silleen, että not, not, on my watch. ne <laughs> ei. <laughs> ei halunnut. Eli me nyt otetaan tilanne checki tässä kohtaa audiokuuntelijoille kiinni. Elikkä meillä on Astierissä Spirit, Face Vitality Mouse tällä hetkellä. Meillä on B-tierissä uh, niin sanotussa paremmuusjärjestyksessä Eternal Fire ensimmäinen, Cloud9 toinen, Ense kolmas, Complexity neljäs, Apex viides, C-tierissä meillä on Im äh, Imperiaali ensimmäisenä. Tällä hetkellä meillä on itse asiassa noita sen paremmin vielä kategorisoitu, mutta ehkä me kategorisoidaan lopuksi. Amka seuraavaksi, Ecstatic Eksta seuraavaksi. Ja d mikä tämä ensimmäinen joukko oli? Ysi Panda. Ei, se on viimeinen tällä hetkellä. <laughs> Ah, okei. Okay. Ah, toi oli se Legacy. Legacy, niin. Legacy. Sitten on toisena Pain, kolmantena Vision ja viimeisenä tällä hetkellä näin Pandas, mutta voidaan näitä vielä katsoa. Ei olla ehkä niin vielä paneuduttu, että missä niin kuin, järjestyksessä ne välttämättä menee. Mutta pidemmittä puhetta hypätään seuraavaan, eli Furia. Äh, jaa. Mitä helkuttia ah. Furiasta pitäisi saatella? Ah, niillä on hyviä pelaajia, <laughs> niillä on... <laughs> <laughs> löytyy Juri ja Keisera siis hyvin osuma mutta aika, tai siis, Onhan tämä Fallen furja ei... furia ollut pettymys. On joo. Raskas pettymys so far. Ja siis niin paljon jotenkin outouksia, lähti sieltä jostain Elisa Mastersista, mistä in-game leaderi vaihtuu, mä en muista se <laughs> silloin Arttiin, ollaanko me nyt vielä Artissa vai onko me nyt takaisin Falleniin, mutta selkeä vision puute. Ja mun mielestä tämä, tämä, ei ole vaan se, jos äsken puhuttiin Eternal Fires, että siinä on niin kuin turkkilainen kokoonpano, missä on palaset kohdillaan, niin Furjassa ei vaan ole, Ei vaan oo. Se ei tarkoita, etteikö ne voisi voittaa ihan hyviäkin tiimejä pelkästään tuolla taidolla, mitä tuosta tiimistä löytyy. Mutta eihän, eihän, näihin voi luottaa. Ei, ei todellakaan. Nämäkin pelaa tuossa opening stageissa siellä se taso on sellaista, että kyllä niitä sieltä pitäisi läpi mennä, mutta ei kyllä, en, en, kyllä näe semmoista maailmaa, että ne playoffeihin menis. Sitten kun tulee vastaan joku Face tai Vitality tai Seysi tai, tai vaikka joku Apexi, Mongols. Jos tulee Mongols vastaan, niin ei Mongolsia pysty voittamaan, niin kuin ei ole <hah> moneen kertaan tehnytkään. Niin ei, ei ole todellakaan luottoa. Joo. Ei ole, ei ole mullakaan. Mä sanoisin, että ne on niin tästä tässä nämä on niin ehkä C-kärki, Kastissa. Se kuulostaa hyvältä. Mä mietin, että pitäisikö olla niin lempeä, että antaisi vielä tuon b häntäpää, mutta se, se, se kuulostaa paremmalta. Joo, jos nyt vaan tuo Imperial ei anna mulle vaan tilaa täältä. Vaikka mä kuinka yritän. No niin, pitää tehdä tälle. Kikkailla. Joo, pitää vähän kikkailla. On. Joo, F Furia on kyllä ehkä, ehkä tota yksi semmoinen ilmeinen unavaikana joukkue tässä hetkessä. Ja sitten mennään yhteen semmoiseen mielenkiintoiseen heppaan tähän kisaan, eli G2. On aina, aina mielenkiintoinen joukkue ja tavo, tapoihinsa oikeeten onnistuivat klaaraamaan 3-0 itsensä asiassa Yleensä mennään vaikeamman kautta pari kertaa pari kertaa tota, köli yli ja, kö, köli ali, anteeksi ja sitten vasta niin kuivalle maalle, mutta tällä kertaa hei, suorilta mitä me emme pitäisi ajatella tästä? Tässä on monta joukkoa, että menty läpi silleen, että ei, ei saumoi mennä pitkälle, niin nyt päästään taas semmoisen joukkoon, että on saumat mennä pitkälle. Kyllä. Siihen on syy, että, että, tämä G2 on kuitenkin semmoinen, että ei tätä mielletä varmaan tuonne Astierin joukkueeksi noiden Maussien ja Vitaliteen ja Feissien ja Spiritien, viere spiritien viere vierelle, Mutta se, että on tässä on täs Niko, tässä on Niko ja Monesi, Mun paperissa monesi, se oli, ennen kuin Donk tapahtui, niin mä, mä sanoin, että monesi on cs 2 paras pelaaja. Kyllä se vieläkin varmaan kamppailee se tittelistä, ei tuolta Donkilla nyt niin paljon kuitenkaan matseja vielä nähty. Mm. Niin, niillä on maailman paras, no tai sanotaan nyt ainakin sitten, että maailman top kolme pelaaja tuossa Monesissa. Nikokin on itse asiassa ollut aika kiva nähdä, että vihdoinkin pitkiä, no okei, suhteellisen pitkien vaikeuksien jälkeen, niin sekin alkoi palailemaan sille tasolle, miten se pelasi viime vuonna. Muun muassa toi matsi, missä ne varmisti ton major paika päihittämällä face 2.0, niin Nikolta tuommoinen 1.67 rating siihen. Niin huhe, hei, nyt alkaa kuulostaa siltä, että G2 voisi tehdä jotain näillä majoreilla. Mm, jep. Se näytti, on näyttänyt niin kuin pitkän aikaa, että tämä on niin kuin one man show, ja se on ollut monen, syy, monen syy sitä ja tätä. Ja sitten muut on niin lahannut perässä etenkin, niin monet alkoi huutelemaan Hunterin perään, että tämä että, että, että homma menee ja totta kai se koko JKS, Nexa, JKS on niin hirveä fanilauma tuolla taustalla, että, että, että sehän aiheutti ihan mielettömän määrän par pärinää ja sitten ne kommentit ei yhtään auttanut siitä, miten ne yritti sitä niin manageraa, että mitä Nexa tuo siihen joukkueeseen, parempaa kommunikaatioa ja mitä kaikkea muuta vastaavaa. Loppupeleissä faneet, faneja kiinnostaa vain ainoastaan tulokset taululla ja jos ei ne miellytä, niin sitä annetaan palautteen kuulla. Se tietysti kuuluu aiheeseen, aiheeseen mutta tota, kyllä noilla parametreilla, mitä tuossa sanoit, että kun Niko alkaa näyttää taas niin pikkuhiljaa löytää sitä omaa juttua ja se on kuitenkin absoluuttisesti ihan maailman huippurifle pelaajia ja se kuuluu olla. Ja, ja, ja ehkä tämä kuuluisa viimeisimpiä päivityksiä, mitä CS2 on tullut, että pikkasen vähennettiin peakers vähennettiin edesauttaa sitten tämmöisen Nikon kaltaisten pelaajien pelaamista entuudestaan nostamaan sitä tasoaan. Mm -hmm. uh, Mutta mä katson sitten enemmän sitten Beyond niitä kohta kaveria, että tavallaan se, se lattia tai se monttu tai se, niin se alataso sille joukkueelle löytyy niistä muista jätkistä. Ja mun katset kohdistuu siihen Hunteriin ehdottomasti näin X-Factor pelaajan Et, kun se saadaan aktivoitua, niin toi on niin kuin äärimmäisen kilpailukykyinen joukkue. Ja chattikin tulee jo huutelemaan, on itse sitä mieltä, että G2 on, on munkin papereissa varmaan se ensimmäinen A-tierin tässä hetkessä laskettava joukkue. On kyllä. Äh, ky kyllä sinne a todellakin. Ei, ei voi, kun kuitenkin noin statukselta iso joukkue kuin G2, niin ei silleen mustasta ja voi puhua, mutta niiden ilmiselvien voittajan suosikkien jälkeen, niin jos, jos aika matkataan kolme viikkoa eteenpäin ja kerrotte mulle, että G2 on voittanut majorit, niin en mä nyt silmiä pyörittelisi ihan hirveästi tai olisi niin äimän käkenä siitä, vaan olettaisi, että okei, okay, monesi, monesi pelasi hyvin, Niko pelasi hyvin ja Hunter nimenomaan taas varmaan löysi vähän sitä tasonsa, mitä tiedetään, että pystyy tehdä oveli pelityksellä toi Hunter. Toi on hyvä nostaa, mäkin sanoisin, että se Hunterin pitää vielä olla se kolmas mies tossa, niin sitten aletaan puhua mestari ehdokkaasta. Kyllä se, kyllä se näin on. Mitä se tausta tuli sieltä taukaa on, kun me tiedetään kyllä, miten me saadaan niiltä huippujätkiltä, mutta mitä me saadaan sitten niiltä, jotka on siinä alla tukemassa, niin se määrittelee mm. sitten sen lopulta sen se, niin kuitenkin. Sit viime kädessä, kun puhutaan joukkueen niin yksi mies pystyy vaan tekemään tietyn verran viime kädessä kuitenkin. Joo, on no seuraavaksi. Oliko sul G2 ei, ei. Tämä loppuu. Okay. Natun suosikki Heroik seuraavana vuorossa. Oletan, että se on Okei, okay, ei pelaisi vikä, mutta. Organisaatio, ja Siitä on puhuttukin. Mutta siis tulo, tulokseenkaan ei hirveästi voi argumentoida, vaan aika, kyllä. aika hyvin se Heroic on pelannut tässä tämän vuoden alkuun. Kyllä, se savion. on kova komennukseen saanut joukkueensa. Tai joukkuensa. Ja mä tuossa kävin katselemaan, mit, mitä pelejä oli ylipäätään hävinnyt, kun puhutaan isoista laneista tänä vuonna. No niitä nyt on vaan Katowice ja RMR, mutta tappiot vaan g 2 pari kertaa, Vitalitille kerran ja Spiritille kerran. Et ne on hävinnyt ainoastaan, ainoastaan, oli ihan huipputiimeille. Niin kyllä tämä aika, aika varmaa, varmaa tekemistä on ollut. Ja kaikki on nostanut siellä osakkeita tuossa tuos, kokoonpanossa. Siushi, se totta kai, Kyksan, jos oli jotain epäilijöitä, että onko se ansainnut paikkansa tuossa, niin kyllä. Savi siihen mukaan, ketäs mä unohdan vielä. Nerts. niin Nerts, tietenkin hetken aikaa, ehkä siinä oli vähän, että no, se nyt löytyy se tatsi, mutta sekin on löytänyt kyllä tatsinsa. Ja mun paperi Nertsi varmaan toi openx paras pelaaja tällä hetkellä. Niin kyllä, kyllä se aika, aika hyvältä näyttää tällä hetkellä. Mun mielestä Heroic on tällä hetkellä huomattavasti parempi joukkue kuin osiensa summa. Eli hmm. jos sä katot Katsot sitä kokoonpanoa ja mitä se on pitää sisällään, niin se suorittaa mun mielestä niin kuin yli sen, mitä se kuvittelis. Ja se on tietysti, jos etu sahajoukkuita katsoo historiassa tässä viimeisen kolme vuotta aikapäin, niin aika semmoinen totta, tyypillinen trendihän se on ollut, että on niin kuin punch above your weight, ja se tuntuu olevan tässä herokin lainabissa vähän niin kuin sama, sama homma. Eli kun mä katson tätä joukkueen, että silloin kun ne sen sai kasaan, niin mä mietin vaan mielessäni, että no tässä nyt ei ollut ainakaan option A eikä option B siitä viisikosta, mikä tänne servulle asti on saatu. Eikä varmasti näin myöskään ole. Ää, ja saa aika hyvin sen summan, että on niin yksittäisten pelaajien osakkeet on noussut merkittävästi. Ehkä vielä suhteutettuna sitten se, on ollut, se lisää ehkä tätä meidän mielikuvaa tästä aiheesta. Mä väitän, että kun Astralis on vastaavasti kyntänyt sitten Stabbin kanssa tuolla aika, aika jyrkästi, niin mm. Shusin ja Tesesin osakkeet on noussut kyllä valtavasti. chatistakin tuli kommenttia mulle myöskin ehkä se suurin kysymysmerkki pelaa tässä joukkuessa on Nikodos ja se Sä puhuit silloin, kun puhuttiin tästä joukkueesta, että farmannut siellä tier 2, tier 3 levelillä. CS2 se alkoi ihan hurjeakin lukemia tauluun. Mutta siis ihan silmämääräinen numeroita katsomatta silmämääräisen testin näkökulmasta, niin edelleenkin mä näen siinä ehkä semmoista vähän turhan suurta vaihteluväliä siinä hänen suoritusvarmuudessaan, että parhaimmillaan kyllä erittäin hyvin pelaa, mutta sitten taas vastaavasti tulee näitä ehkä musta, mustia hetkiä sinne eteen. Mutta toisaalta taas sulla on niin kuin äärimmäinen huippupelaaja, Ertsin, kaltainen kaveri, niin, niin, kyllähän se antaa, niin kuin, se on ihan maailman top lurkkipelaajia, niin aggressiivisia lurkkipelaajia, niin se tuo semmoisen elementin siihen joukkueeseen. sulla on ihan aivan absoluuttinen coach siellä taustalla, sulla on erittäin hyvä IGL siinä joukkueessa, josta maksettiin kyllähän törkyinen ylihinta, mutta ei se tee se pelaajana huonompaa, vielä tietysti vähän kokematon ja sinällään isossa kuvassa katsomaton kortti, mutta kaikki, niin kuin, öö, kaikki aineistot tähän mennessä selkeästi sanoo sitä, että on, ihan, on, on huipputason IGllä kyseessä kaikin puolin. Ja se, että miten mä sen kategorisoin joukkueessa, niin, jouk niin, niin, niin tota, se voisi olla A-tierin niin kuin loppupään joukkue, tai sitten se voi olla tuon B-tierin niin esimerkiksi ykköshevonen. Se on niin kuin, miten mm. mä sen näen vähän riippuu, miten näitä muita joukkueita tänne vielä astella. Joo. Tässä, jos chatti haluaa kertoa oman mielipiteen, koska mä oon just aika lailla kahden vaiheella, nyt kun siellä on vaan G2. Otetaanko äänestys? Niin, Otetaanko äänestys? Niin. Otetaan äänestys. meillä on täällä vielä äänestys, että menekö A vai B, niin, niin, niin tota, sillähän tämä selviää. joo, otetaan vieras. Jakson vierasta, <laughs> vierasta mukaan. <laughs> Jakson vieras pääsee kertomaan. Ja älkää vetäkö liikaa sitten kotiin päin, mustakaan objektiivisuus. <laughs> niin kuin mekin täällä aina ollaan tosi objektiivisia. Totta kai, totta kai chatti muistaa se. <lapsen> joo. No, meillä on ihan virallinen äänestyskin täällä nyt näköjään auki tällä hetkellä. Aika tasasta on, hei. Aika tasasta on tällä hetkellä 57, 56 a johtaa. Hmm. Siinä, o, joo, no niin, että laitetaan sinne aan perälle, jos katsotaan vielä lopussa, että miltä se annetaan tällä äänestyksellä aikaa, niin vetää kestää näin montako sekuntia, että oikeastaan kun tuo palkki menee ja loppuun, niin sitten se äänestys päättyy. Sitten mä saan definitiivinen vieraan vastaus tässä kohtaa, niin me voidaan sitten että kaikki syyt Twitchin chatille, miksi me kategorisitetään näin. Voidaan kata vapaudutaan vastuusta tässä. <laughs> Chatista tulee hyvä kyllä. Saaks vierat palkkaa? What? Ei, siis... No, eikö ku... se ilo olla vieraan? No niin, oo. No. Se, ja sitten jos teille maksataan palkkaa, niin, on niin se, nyt tietysti vähän törkeää, että juontaja täällä ihan vaan rakkaudesta laji tekee. Vieraalle Twitchin chatille maksetaan, että on paikalla. A tieri voitti. Ö, 57 pinnaa, aika tasainen kuitenkin. 57 pinnaa sanoo A ja 43 sanoo B. Ö, laitetaanko näillä puhelu sitten tänne A-han ja mä laitan se tuonne G2 taakke. Kyllä. Lähdetään siitä liikenteeseen. Kuulostaa hyvältä. Sitten meillä löytää Löytyy Koi seuraavana. Mm, mä oon Koista tehnyt semmoisia muistipanoja, että mun mielestä jostain syystä ehkä jengi vähän ehkä nukkuu tämän tiimin kaata. Mä näen, että tää on monilla siellä ihan, ihan häntä päässä okay. näistä 24 joukkueesta. En mä nyt ihan sinne häntä päähän näitä, näitä laittaisi. johonkin, johonkin tonne C-kategoriaan. C Portugalilais-espanilais-nippu. Siellä on mopos, moposi kaasuttelemassa, niin siinä on aina saumatse jonkun yhden, yhden best of ja sieltä voittaa pelkästään sillä, kun se vaan ajelee yli. Mopolla moottoritele. Mulla, mulla ei aika semmoinen kans just oversight-joukku, että ei en, en mulla oikeasti ihan hirveästi mitään sanottavaa koista. Okay. Mä luotan nyt sun, sun ekspertisi tässä kyllä, koska itselleni ei semmoista ole pistä sinne c vaikka furian taakse, niin siinä okay. on hyvä olla. No lähdetään siitä liikenteeseen. Sitten meillä on täällä Mongols. Mongols, Mongols, Mongols. Ai et tien, että. eräässä julkaisussa voidaan, voin, <kysynti> minkä sä teitin, mä mainitsin siinä hetkinen, mikä se oli sun kysymys olikaan asettelultaan. Musta hevonen kokee. Niin, musta aivan yllättäjä. Yllättäjä, joo, yllättäjäjoukkue. En siis sillä, että musta on yllättäjäjoukkue, että olisi jotenkin, niin kuin, että tekisi jonkun äärimmäisen playoff tai mitään muuta, mutta mulla on joku semmoinen kutina tuosta Mongolsista, että ne voi olla oikeasti yllättävän vaikea vastustaja tosi monen tässä joukkueessa. Eh, anteeksi, tässä turnauksessa. Öm, he oli jo niin kuin oikeasti kilpailukykyisen olosia, ja sitten ne on sen jälkeen viettänyt pitkän tovin grindamassa Euroopassa. Ne taisi olla tuolla ää, aiemminkin mainitu YNK Janko. Sillä pyörittää tuolla Belgradissa semmoista bootcampi sentteri mestaan. Niin taisi olla kuukauden päivät käydä grindamassa ennen hänen tota, Aasian RMR-turneita. Ja ne on tietysti dominoinut tuota omaa skeneensä ja sitten myöskin on vähän näyttänyt niin kuin viitteitä siitä, että pystyy kilpailemaan eurooppalaisten kanssa. Nyt kun ne on saanut vähän lisää kokemuksia, ne on hinkannut, reenannut, grindannut menemään, niin tota, orastava semmonen yllätyspotentiaali tuossa joukkueessa on. Jotenkin tuntuu, että tuosta ensimmäisestä takasta ne pyyhältää, jatkoa. Okei, okay. se on ihan mahdollista, joo. Tosi nuori joukkue kyseessä, 19,5 keski-iällä mennään, että on nuorta, nuorta hurjaa osujaa tuolla. Vaikka nyt nostaa yksittäisiä nimiä, ehkä, ehkä Blitz ja Sensu. Sensu siellä on ollut ne pari kovimpa teknolla. on ihan hyvä tatsi ollut tuohon peliin. Niin kuin sanoin, dominoinut omaa skeneensä. Ja mikä on ollut kiva nähdä sille verrattuna johonkin takavuosien semmoisiin vastaavia joukkueisiin tuolta samalta mantereelta, niin jotkut tailut vaikka, niin nekin on ollut jossain määrin samoissa keskusteluissa, mutta musta tuntuu, että ne ei ole sitten kuitenkaan, e tai ne on, ollut, ne on niin lähellä ollut joku upset joukkue. Vitsi, kun ne pelasi se hyvä 14-16 peliä, että harmi kun hävisi, mutta ihan, ihan pirteä suoritus. Mutta mun mielestä Mongolsilla on ollut joitakin pelejä, missä ne on sit jopa voittanut noin tietyt tiukat matsinsa. Niin, oh, siis tosi positiivinen juttu on ollut kaiken kaikkiaan. Nautin, nautin matkasta. Nautin tästä. <laughs> Kategorisesti vaan, mihin me niitä laitettaisiin, mä, mä, mä jopa valmis heittämään ne toden B perälle esimerkiksi. Joko ne on sen kärjestään B perältä, on niin kuin vähän sekä että taas sitten. Joo, no siihen, se nyt on, mihin, se, mi, sen jakauksen nyt haluaa tehdä Mä, mä olen samaa mieltä, että toi on se paikka niin kuin Apexin taakse ja Furian eteen, mutta sä voit vaikka tällä kertaa tehdä se, se nyt päätikse. Se meni B. Alright. En perälle meni Apexin taakse sieltä. sitten, sitten olisi seuraavaksi varmasti monia kiinnostava joukkue tähän hetkeen, ja mä annan sun avata vaikka samaan aikaan, kun chatti on sitä mieltä, että Mongols on s -tier. Navi keskusteluun. Mites me nähdään, nähdään tämä Navi, Navi tota, tässä hetkessä? ja ajassa ja paikassa. No Aleksi B on ihan god modeissa tällä hetkellä. Aa, en ole muuta vielä kuunnellut koko biisin. Mä en ole mäkään. Mä, mä oon kuullut juttu, että musiikkivideo tulee pian ulos, niin mä katson sitten sen. Joo. Saan sitten visuaalisen. audiovisuaalisen elämyksen. Jep, kaikki. Hauska, hei, hauska. Ja, hei, tuota, propsit niin Aleksille kuin Perkkarsille myöskin. Ja, etenkin Aleksille hieno heittäytymistä. Niin propsit pakko antaa, että on lähtenyt, lähtenyt fiittaamaan biisiä. Joo, todellakin. No, Navi siis borderline eliittijoukkue tällä hetkellä. Ei se tuonne STRI kyllä mun mielestä kuulu, mutta ihan siinä seuraavassa kategoriassa totta kai. aika, aika tasasta toi että tekeminen on ollut, ettei siellä hirveästi ole kompasteltu. Että semmoinen tietynlainen tekemisen taso on kyllä löytynyt. Ja mun mielestä se on sit se iso, iso kiitos tuolle Blade Alexi yhteydelle. Tuntuu, että ne on löytänyt se yhteisen sävelen, mikä on ehkä tärkeintä tämän uuden navin pitkäjänteisyyden kannalta. Sitten mä, mä kyllä arvostan Wonderfully korkealle tällä hetkellä. Harvoin tulee mainittua sen nimeä, kun puhutaan ihan kärkibosseista. Ei se nyt hirveän kaukana siitä kärjestä ole, ainakaan parhaana päivänä rifleissä tietty epätasaisuus, nyt on, mitä on paljon, paljon kuultu mun suusta ennenkin, mutta IM mun mielestä, no nyt saa näyttää, nyt ollaan taas majoreilla IM, niin pistäpäs Pariisin levy käyntiin, niin, niin sitten sit on hyvä. Encore, encore, Pariisista, Kööpenhaminassa. Mm. Ja mun mielestä nyt ollaan siinä lakipisteessä tämän kyseisen viisikon suhteen, että pitää alkaa löytyy se prime, missä se on, mikä se on se katto, kuinka matalalla se on se lattia, kuinka korkealle he pystyvät sitä lattiansa nostamaan. Mielestäni, niin kun olin kanssa katovitse mentäessä, mä olin niin kuin, että hei nyt ollaan niin kuin hyvän äärellä. Sitten pikkanen särö siitä katovitsesta. Pikkainen. Ei sitä voi vaan sivuuttaa sitä faktaa, että se tapa, millä ne hävisi sille sen pelin. Jätti mulle semmoisen kysymysmerkin, mutta toivoa sopitusti kaikkien navifanien sitä, että sitten näitä asioita on työstetty ja tuommoisia johtoasemia ei päästetä vaan käsistä, vaan löydetään keinot pelata sitten niissä riittävän efektiivisesti yksinkertaisesti counter strike peliä, että se vaan sitten löydetään sitä tapa voittaa se ottelu sieltä. Ää, joten sillä on pieniä kysymysmerkkejä mun papereissa on ilmoilla, mutta ehdottomasti, jos mitä kokonaiskuvaa miettii, niin on ylemmän kategorian joukkue ja on, on niin kuin lähtökohtaisesti A kategoriassa on korkeammalla kuin Heroic, on paljon pidemmällä tarinansa, mutta pitäisin kuitenkin G2 vielä on mun paperissa lähtökohtaisesti niiden edellä odotusarvoissa. Joo. Kyllä se paikka on mielestäni aika, aika selkeä tuossa G2 sen takana. Vaikka sitten jos tulee toi matchup G2 vastaan Navi, niin totta kai sen sitten Navi vie. <laughs> Mutta tota... Joo, tosi, tosi kiinnostavat majorit kaiken kaikkiaan nyt Navilla edessä, koska nyt tällä hetkellä ei nyt ihan hirveästi Tämä tekosyitä on, että just, on, just on ollut aikaa ja, ja, kyllä tämä joukkue on ja jo hyvä, hyvän hengen löytänyt, että ei tässä nyt pitäisi mitään esteitä olla, nyt, nyt, nyt saa, saa, luvan suorittaa. Jep, eksekuutiota odotetaan. Joo. No. Öö, mutta ehdottomasti semmoinen jengi, jonka odotusarvo on playoffit. Ja sitten se on taas oma tarinansa ja matchupit ja kaikki muut mm. määrittelee sitten sen, että kuinka pitkällä se tarina, tarina sitten jatkuu. Joo, olisi se, olisi se kyllä pettymys, jos se playoffeihin menisi. Sitten meillä on Savi seuraavana. Su, sä tämä. tähän palata jotenkin, niin annappa mennä. Niin. No, mun mielestä tämä on vähän ylihypetetty joukkue tällä hetkellä. Kun tuota keskusteluita seuraa, niin mun mielestä just noihin blästituloksiin on ehkä vähän liikaa, niin sitten nojan, joku tietty asiantuntijakaarti. Koska me käytiin läpi tuossa jakso alussa noita syitä, miksi se Showdown nyt ei ole ehkä se isoin turnaus useimmille joukkueista. Niin se, että sieltä meni, meni Savi läpi, niin tietty sun pitää nyt voittaa ne pelit kanssa, mutta en anna ihan kauheasti painoarvoa. Mä lähtee sieltä Opening Stagelta liikkeelle. Pelaa ihan, ihan, ihan jees Kyllä ne sieltä niin kuin läpi pitäisi mennä, mutta en, en näe joukkueena, joka tulisi tekemään mitään relevanttia tuhoa majoreiden aikana. Niin en mä nyt välttämättä hirveästi tätä enempää aikaa näihin käyttäisi. Meillä Joo, on toi mutta... paikka nyt? Mikä se nyt olisi? Olisiko nyt tuohon furjan eteen? Okei. Okay. Sopiiko? Okay, mulla sopii. Mä, mulla on aika jo. vähän mielipiteitä tähän aiheeseen ja antaa se enempää. Mä luotan sun näkemykseen. Se loksahtaa kohdilleen. 24. joukkoja vielä jäljellä. Ja... Varsinainen lempari. Tämä on varsinainen. Jonka pelejä Aitsi kumpikaan. Aika hyvä, että on jätetty tämä viimeiseksi henkiä, koska ihan se VP aina on viimeisenä. No, tämä on kyllä kieltämättä. Tämä oli johonkin tähtiin kirjoitettu, tuota että VP oli viimeisenä. Totta kai, jame on, jame on, siellä viimeisenä. ai, Piru. Oi, oi, oi. Miten sä, mihin sä niinku... Mihin VP, missä VP muuten menee maailman ranking? Se on ihan pakko ihan vilkaista selviää, koska nyt en lonkalta muista. Seiska. Okei. Okay. Joo, selvä. <här> miten sä nää, miten sä nää sankarit oikein niinku ränkkäisesti? On tää. Tää on tiimi, on tää, tää on, tää, tää on, tää laadukas joukkue. tiimi. Kyllä nää on mun mielestä niinku A-luokan joukkue. Öö, Joo. Ärsyttävä, ärsyttävä hyvä, hyvä, tiimi. Tuossa kun katselee vaikka voittoprosentit viimeiset kolme kuukaudet, niin 85 pinnaa. Ei ne nyt ihan kauheasti matsei häviä. RMR hoiti puhtaasti siellä Navin ratkaisupelissä. Ei, ei oikeastaan hikeä, hikeä, pyyhkiä kasvoilta. Ainakin VP-standardeille tuommoiset 13 9 voitot on aika selkeitä jopa. Sitten ne kanssa tuolla Dallasin karsinnos hoiti, siellä kaikki ne, ne tulee aika hyvällä voittoputkella köpikseen. Ja Ei paljon tulee puuttu sitten pelityylistä, Jamie säästöistä, mutta siis Flitti, Fame, no tossa on tossa aika kova, kova, rifle duo kärjessä. Ja Norbert teki ihan paikkansa lunastanut kokoonpanosta. Niin. Tämä on appava tehokas, ärsyttävä hyvä VP. Mitkä sun VP-miettijät? Vituttaa joka kerta katsoa, kun ne pelaa. Mm. <laughs> Koskaan en saa sitä elämästäni aikaa takaisin, mitä niitä käytin, kun katsoin niiden pelaamista. Kyllä se vaan on oikeasti hirveästi tulla raskasta Vapaaehtoisesti niiden pelin katsominen on mulle se asia, mitä mä en mielellään yleensä tee. Että, että joskus saattanut, kun ton vanhin poika, niin se jossain kanssa seuraan, se on katsonut tämän pelin, missä VV pelaa, niin sen seuraksi sitten katsonut on se kyllä vaan herra jästä, semmoinen ukko, Mutta niin kuin sanoit, niin tehokas, kun ne saa sen pelinsä vaan toimii. Se ei sille voi voi mitään. Ja mä nyt löin sen tonne kategorisesti tässä kohtaa he, edelle. Avin taakke tuossa a tiedissä en tiedä, ootko tästä eri mieltä samaa mieltä. Mä oon aivan sama, kun se on itse paikka. Joo. Juurikin näin. Öö, tuolla alemmissa tiereissä meillä nyt oli, ei ole vielä, mä laittaisin ehkä, kuka tässä sulla T-tierin ykkönen, onko näin pandas? Joo, vaikka, vaikka on näin pandas. Ja sitten niin kuin miten, miten nämä loput kolme menee, niin no on se aika... Legacy legasi vaikka ihan pohjalle. Joo. Joo, niin sitten se on mun mielestä aika hyvän näköinen. Ecstatics, Amcal, Imperial, onko se joku merkitys sulle, miten päin nämä tässä menee? No, mun mielestä toi, se on ihan ok näköinen toi C. Joo. C-kasti. Kyllä mä luulen, että aika lailla läpi pelattu. Läpi pelattu on meidän tiermeikkeri. Siltä se nyt näyttää virallinen lukittu vastaus. Natu Robo Esports Podcast ja 2024 episodi 30 PGL Copenhagen Major 2024. Ja vielä audiokuuntelijoille voidaan siis listata nämä varmaan ystävällisesti. Niin, eli jos unohdit s joukkuiksi laskimme siis, ja nämä ovat todennäköiset, tai mit mitä me kategorisoitaisiin. Niin kuin hyvin no, oli niin kuin mestari -ehdokkoja. Ehdokkoja. mestarisuosikkeja. Niin, joo. Eli spirittifase, vitality, maus. Ja maus meillä aiheutti vähän keskustelua, mutta tuota, vedettiin kotiin sinne. ATR <laughs> haastaja, haastajia sitten ehkä on se oikea sana, jos mietitään niinku deep, deeper runs, Uh, niin G2-navi, VP ja Heroic. Heroik on ehkä vähän semmoinen fringe kyllä vielä tossa, niin, kuin, että siinä on mm. muuttuja. Mun henkilökohtainen yllättäjä musta heppa joukkue tähän turnaukseen C-tierin ensimmäinen jengi Eternal Fire. Uh, ei ollut Robun suosikki tai me ei jaettu tätä CS Team Crushia, mutta kuitenkin jätettiin se kategorisesti tuohon C1. Sen AVP ton Cloud9, jonka jälkeen tuli Ense, sitten Complexity Apex ja Mongols myöskin pääsi B-tieriin. C-tierissä meillä oli Sav, Furia, Koi, Imperial Amkali ja Ecstatic, ja sitten nämä joukkueet, jotka on niin kuin vähän forgettable tähän turnaukseen, lähtökohtaisesti on Nine Pines Pain, Lynn Vision ja sitten Tää, mikä sen tuli taas. Me... Niin, nämä on niin, niin tärkeä joku, että mä unohdan joka kerta, joka kerta tän nimen. Älä se alkaa, mutta loppu menee johonkin ilmeisesti niin toisesta korvasta sisään toisesta ulos. No älä se turnauskin loppuun Niin... <laughs> <laughs> no niin, joo, joku soittaa palakunnan paikalle seuraavaksi. Täällä alkaa pala. pala, aika pahasti. Joo. Siinähän se sitten alkaa aika hyvin meidän tota, tierilista tehtynä